Monet uuden opetussuunnitelman asioista eivät oikeastaan ole millään tavalla mullistavia, sillä sen mukaista opetusta on järjestetty monessa koulussa jo vuosia. Yksi hieno esimerkki oppilaiden osallistamisesta omaan oppimiseen ja koko koulun kehittämiseen on oppilasagentit. Oppilasagenttitoiminta on sellaista toimintaa, jossa oppilaiden innostus tieto- ja viestintäteknologisiin laitteisiin ja sovelluksiin valjastetaan koko kouluyhteisön hyödyksi. Ekaksi me harjoitellaan TVT-taitoja, erilaisia tietokone- ja pädi- ja noita puhelinohjelmoja. Ja sitten me opetetaan esim. Muita luokkia, opettajia. Sitten me käydään esimerkiksi vanhuksia, että miten niitä käytetään. Oppilasagenttitoiminnassa tärkeintä ehkä lapselle on se, että hän pääsee näyttämään ehkä sellaisia taitoja muille, etenkin sellaiselle oppilaalle, joka ei ehkä muuten luokissa ja luokassa ja koulussa pääse välttämättä esille. Ihan parasta on se, kun oppii uutta tietokoneista ja tableteista ja voi jakaa sitä muille. Oppilasagenttitoiminta istuu hyvin uuteen opetussuunnitelmaan sen takia, että siinä oppilas on nimenomaan aktiivinen toimija. Siinä on kyseessä jo myös niin kuin opettajan roolin muutoksesta, jossa myös OPSissa puhutaan. Ja ehkä tärkeimpänä taitona heille tulee tästä niin kuin kokemuksesta kuitenkin se erilaisten ihmisten kanssa toimiminen ja sitä kautta sellaisen sosiaalisten taitojen kehittyminen ja kasvattaminen sitten. Toinen hieno esimerkki Suomen kouluissa toteutettavasta uuden opetussuunnitelman mukaisesta toiminnasta liittyy arviointiin. Mellunmäen ala-asteen koulussa arviointikulttuuria on lähdetty rakentamaan uuden opetussuunnitelman mukaisesti oppimisen taloa apuna käyttäen. Oppimisen talo on pedagoginen työväline, jonka avulla uusi opetussuunnitelma tuodaan sinne oppimisen arkeen kouluihin. Et ihan opettajanakin oli jo vaikea hahmottaa sitä kokonaisuutta, että tuli niin paljon uusia asioita ja semmoisena vähän sekavana möykkynäkin päässä ja sitten ajateltiin, että rakennetaan joku semmoinen visuaalinen, selkeä, konkreettinen paketti, jonka avulla on paljon helpompi jäsentää ne kaikki uudet tärkeät asiat. Oppimisen talo on semmoinen, mihin oppilaat voi kirjata omia tavoitteita ja sitten myös listata, että mihin on jo päässyt. No se on muuttanut arviointia ihan selkeästi sillä tavalla, että nyt ensin nimetään, mitä me lähdetään tekemään. Et nyt me opiskellaan tätä, se tulee niin kuin avatuksi sille oppilaalle ihan selkeästi, että tämä on se, mitä ryhdytään tekemään, miten ja mitkä tavoitteet on siellä. Ja sitten kun sitä edistyy, niin on nyt sä oot päässyt eteenpäin, väritä vähän lisää. Sen avulla ymmärtää, mikä on tärkeää juuri minulle. Mitkä on ne keinot, millä juuri minä opin. Mitkä on minun omat vahvuudet ja mielenkiinnon kohteet. Oppimisen talossa on kivan se, että kun saa niin kuin tietää sen, niin kuin millä tasolla sä oot niissä kaikissa asioissa. Ja sitten on voi tietää, että niin kuin jos on jotain parannettavaa, niin sitten pystyy parantamaan aina niissä paremmin. Oppimisen talon avulla myös vanhemmat saadaan paremmin mukaan. On saatu paljon hyvää palautetta siitä, että miten tämmöinen konkreettinen visuaalinen muoto auttaa myös vanhempia jäsentämään. Miten oma lapsi edistyy niissä omissa tavoitteissaan ja missä vaiheessa on menossa, mitkä on vielä ne haastekohdat, mihin ehkä tarvii tukea ja apua myös kotona. Uusi opetussuunnitelma haastaa ja kannustaa myös entistä enemmän vanhempia ja koulua yhteistyöhön. Miksi yhteistyö on tärkeää ja mitä se voisi käytännössä tarkoittaa? Mun mielestä vanhemmat vois osallistua sillänsä, kun oppilaiden koulukäynti, että ne kyselis tuosta, miten on mennyt niin koulussa. Että ne esim. Tarkistais läksyt, että onko ne tehty, ja sitten, että ne auttais niin kuin läksyissä. Mä koen, että yhteistyö vanhempien kanssa on ihan suorastaan välttämätöntä. Ja me ollaan yritetty rakentaa siihen semmosia aamukahvisysteemejä, että huoltaja kutsutaan tänne matalalla kynnyksellä juomaan aamukahvit luokassa ja näkemään, mitä me tehdään ja miten me tehdään töitä. Mitä paremmin mä tunnen lapset, niin sitä paremmin mä pystyn oman työni hoitamaan. Ja jos mä tunnen lapsen vanhemmat, niin mä tunnen silloin lasta vielä paremmin. Ja se parhaimmillaan madaltaa kynnystä ottaa yhteyttä ja keskustella myös niistä haastavammista asioista. Mutta se on ennen kaikkea välttämätöntä sen takia, että täällä on niin moni asia muuttunut. Hei muuten näe.
mitä meidän arki täällä on, jos he ei ole mukana. Ja toisaalta he on ne yhteistyökumppanit, joiden kanssa me sitten sitä lapsen arkea rakennetaan.